Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. It looks like that we have that annoying background sound, and we don't have any technical genius here, so we have to manage, and I hope that you can stand with us even though of this challenging noise. Olemme pahoillamme, tässä näyttää olevan tämmöinen ilkeä taustakohina. Emme saa sitä pois, koska täällä ei ole ketään teknistä neroa kanssamme tällä hetkellä. Anyway, warmly welcome into this meditation, Good Friday meditation. Joka tapauksessa sydämellisesti tervetuloa tämän pitkäperjantain mietiskelyyn. Good Friday is when we think about the life of the Christ, it is a culmination of all things. Pitkä perjantai on, kun ajattelemme Kristuksen elämää, hänen koko elämänsä kulminaatio. In the Gethsemane experience, Christ is actually making his greatest choice. Tässä Getsemanen kokemuksessaan hän käy läpi tai itse asiassa tekee koko seuraavaa tulevaisuutta mittavan päätöksensä. It is not the cross which is the most important. It is the great symbol of the fourth decree for Jesus, and then behind happened in the inner planes the great initiation, the sixth initiation of renunciation. Tuossa kaikista korkeimmalla tasolla Kristus kieltäytyy nyt aikaisemmasta olomuodostaan. Ja hän menee 6. vihkimyksen läpi ja sitten taas Jeesus menee 4. vihkimyksen läpi. Eli tuo risti ei ole se kaikista tärkein asia, vaan se on symboli. The greatest thing is really happening in the Gethsemane, alone, surrounded by the Black Lords. Mutta tuo syvin tapahtuma on Getsemanessa, jossa Kristus on täysin yksin ja häntä ympäröi pimeyden valtakunta. Let us just getting a little bit aligned. Aloittakaamme pienellä virittäytymisellä. Let us listen what DK has been talking about Gethsemane and what happened then. Luetaan pieni hetki tiibetiläisen kertomaa Getsemanesta ja mitä tapahtui. This is coming from externalization of the hierarchy and all these quotations ja kaikki nämä lainaukset. Through the instrumentality of certain great sons of God, the three divine aspects or characteristics of the divine Trinity, will, love and intelligence, have become a part of human thinking and aspiration. Tiettyjen suurten Jumalan poikien myötävaikutuksella jumalallisen kolminaisuuden 3 jumalallista aspektia tai ominaispiirrettä, tahto, rakkaus ja äly, ovat tulleet osaksi ihmisten ajattelua ja aspiraatiota. Christians are apt to forget that the crisis in the final hours of the Christ was not in those spent upon the cross, but during those spent in the Garden of Gethsemane, when his will, in agony and almost despair, was submerged in that of the Father. Father, he said, not my will, but thine be done. Kristityt ovat taipuvaisia unohtamaan, että kriisi Kristuksen viimeisinä tunteina ei ollut noina ristillä vietetyillä, vaan noina Getsemanen puutarhassa vietettyinä.
kun hänen tahtonsa tuskassa ja melkein epätoivossa alistettiin Isän tahtoon. Isä, hän sanoi, ei minun, vaan sinun tahtosi tapahtukoon. Then, in other quote, Tibetan is saying, ja seuraavassa lainauksessa tiibettiläinen sanoo, Shambhala, the spiritual hierarchy and humanity, the Father's house, the kingdom of God, and the world of men, are all striving in one vast movement for an intensification of the light of the world. Shambhala, henkinen hierarkia ja ihmiskunta, Isän koti, Jumalan valtakunta ja ihmisten maailma, yrittävät kaikki yhtenä valtavana liikkeenä vahvistaa maailman valoa. This light will irradiate in a fashion unknown before, not only the Father's house, which is the source of all our planetary light, but also the spiritual center from which have come all those teachers and world saviors who have stood before men and said, as did Hermes, the Buddha, and the Christ, I am the light of the world. Tämä valo tulee valaisemaan aikaisemmin tuntemattomalla tavalla. Ei ainoastaan Isän kotia, joka on kaiken planetaarisen valomme lähde, vaan myös henkistä keskusta, josta ovat tulleet kaikki nuo opettajat ja maailman pelastajat, jotka ovat seisseet ihmisten edessä ja sanoneet, kuten Hermes, Buddha ja Kristus, minä olen maailman valo. This light will now flood the world of men, bringing illumination to men's minds and light into the dark places of human living. Tämä valo tulee nyt vuodattumaan maailmaan, tuoden valaistuksen ihmisten mieliin ja valon ihmiselämän pimeisiin kohtiin. In Aries, which is the Easter, we have the festival which can be connected to Hermes. Oinaassa meillä on pääsiäisen juhla, joka voidaan liittää Hermekseen. Aries is esoterically ruled by Mercury, Hermes, the Sun, Christ, and Mercury Hermes are one. Oinasta hallitsee esoteerisesti Merkurius, Hermes, aurinko, poika Kristus ja Merkurius, Hermes ovat yhtä. When the disciple becomes aware that he is himself Mercury, the sun of mind, and therefore one with the universal Christ, the Son and yet the Son of God, he is an initiate. Kun oppilas tulee tietoiseksi, että hän on itse Merkurius, mielenpoika, ja siksi yhtä universaalin Kristuksen kanssa, aurinko ja silti Jumalan poika, hän on vihitty. And again, back to the idea of this meditation, ja nyt takaisin tähän meidän mietiskelyn aiheeseen. And this is coming from the reappearance of the Christ, from page 26. Ja tämä on Kristuksen jälleen tulemisen kirjasta sivulta 26 englanninkielisestä painoksesta. For the first time, the relation of the will, which has hitherto expressed itself in Christ's life through love, and the creative work of inaugurating the new dispensation became clear to him. Ensimmäistä kertaa tahdon suhde, joka oli tähän asti ilmentynyt Kristuksen elämässä rakkauden ja uuden dispensaation paljastumisen kautta, tuli hänelle selväksi. At this point, he passed through the Gethsemane of renunciation. Tässä kohdassa hän kävi läpi luopumisen Getsemanessa.
So let us have these few ideas preparing us to the work of today. Pitäkäämme näitä mielessä taustalla, kun aloitamme tämän päivän työn. Let us align to the last hours, last days of Christ. Virittäytykäämme nyt viimeisiin tunteihin ja viimeisiin päiviin Kristuksen elämässä. The Christ who is working through huge initiation. Kristuksen, joka menee läpi mielettömän suuren vihkimyksen. As disciples in incarnation, let us gather in our minds with the Christ and walk with him. Kristuksen oppilailla kerääntykäämme Kristuksen vierelle ja kulkekaamme hänen kanssaan. Say, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Sano, me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And now we will meditate the text of the Bible. Ja nyt mietiskelemme Raamatun tekstiä. This is from Luke 22-23. Tämä on Luukkaan evankeliumista luvusta 22-23. Of course that this is the King James version, and there is this old traditional language. I was thinking that maybe I will try to put this in modern ways while we are reading, but if I don't succeed, please forgive me.
Englanninkielinen versio tulee Luukkaan evankeliumista kuningas Jamesin versiosta. Ja se on tämmöistä vanhaa tekstiä, jossa yritän joitakin kohtia kääntää vähän nykyaikaa, mutta jos se ei onnistu, niin pyydän sitä anteeksi. And also, please meditate this text like you would be walking and like you would be at present in that mystery. Luemme sillä lailla, että kuulemme ikään kuin itse mukana, ikään kuin itse olisimme läsnä tässä mysteerissä. Now the feast of unleavened bread drew nigh, which is called the Passover, and the chief priests and scribes sought how they might kill him, for they feared the people. Happamattoman leivän juhla, jota kutsutaan myös pääsiäiseksi, oli jo lähellä. Ylipapit ja lainopettajat miettivät miettimistään, millä keinoin saisivat Jeesuksen raivotuksi tieltä, sillä he pelkäsivät kansaa. Then entered Satan into Judas, surnamed Iscariot, being of the number of the 12, and he went his way and communed with the chief priests and captains how he might betray Christ unto them. Silloin meni saatana Juudakseen, jota kutsuttiin Iskariotiksi. Hän oli yksi 12 opetuslapsesta. Hän lähti ylipappien ja temppelivartijoiden päällikköjen luo ja keskusteli heidän kanssaan siitä, miten toimittaisi Jeesuksen heidän käsiinsä. And they were glad and confident to give him money. And he promised and sought opportunity to betray him unto them in the absence of the multitude. He ilahtuivat ja tarjosivat hänelle rahaa. Juudas suostui tarjoukseen ja etsinyt sopivaa tilaisuutta saattaakseen Jeesuksen heidän käsinsä kaikessa hiljaisuudessa. Then came the day of unleavened bread, when the Passover must be killed. And he sent Peter and John, saying, Go and prepare us the Passover, that we may eat. Sitten tuli happamattoman leivän päivä, jona pääsiäislammas oli teurastettava. Jeesus lähti Pietarin ja Johanneksen kaupunkiin ja sanoi heille, menkää valmistamaan meille pääsiäisateria. And they said unto him, Where wilt thou that we prepare? And he said unto them, Behold, when you entered into the city, there shall a man meet you, bearing a pitcher of water. Following him into the house where he entered in. And you shall say unto the good man of the house, The master said unto you, Where is the guest chamber, where I shall eat the Passover with my disciples? He kysyivät, minne tahdot meidän valmistavan tien? Hän sanoi, kun tulette kaupunkiin, teitä vastaan tulee vesiruukkua kantava mies. Seuratkaa häntä, menkää siihen taloon, johon hän menee. Ja sanokaa talon isännälle, opettaja kysyy sinulta, missä on huone, jossa hän voi syödä pääsiäisaterian opetuslastensa kanssa. Reflect the symbol of the man who is bearing a pitcher of water. Mietiskele hetken aikaa miestä, joka kantaa vesimaljaa. Mitä se symboloi? What does it symbolize?
This is of course reflecting to the Aquarian Christ, Aquarian world server. Ja tuo tietysti symboloi vesimiehen Kristusta, maailman palvelijaa. And he shall shew you a large upper room furnished, there make ready. And they went and found as he had said unto them, and they made ready the Passover. Isäntä osoittaa teille yläkerran suuren huoneen, jossa on kaikki järjestettynä. Valmistakaa sinne ateriaa. He lähtivät matkaan, ja kaikki kävi niin, kuten Jeesus oli heille sanonut. He valmistivat pääsiäisaterian. And when the hour was come, he sat down, and the 12 apostles with him. And he said unto them with desire, I have desired to eat this Passover with you before I suffer. Kun koitti hetki, Jeesus kävi aterialle yhdessä apostolien kanssa. Hän sanoi heille, hartaasti olen halunnut syödä tämän pääsiäisaterian teidän kanssanne ennen kärsimystäni. For I say unto you, I will not any more eat thereof, until it be fulfilled in the kingdom of God. Sillä minä sanon teille, enää en syö pääsiäisateriaa ennen kuin se saa täyttymyksensä Jumalan valtakunnassa. And he took the cup and gave thanks and said, Take this and divide it amongst yourselves. Hän otti käsinsä maljan, kiitti Jumalaa ja sanoi, ottakaa tämä ja jakakaa se keskenänne. For I say unto you, I will not drink of the fruit of the vine, until the kingdom of God shall come. Minä sanon teille, tästä edes en maista viiniköynnöksen antimia, ennen kuin Jumalan valtakunta on tullut. And he took bread and gave thanks and brake it. Sitten hän otti leivän, siunasi ja mursi. And gave unto them saying, This is my body which is given for you. This do in remembrance of me. Tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää tämä minun muistokseni. Likewise also the cup after supper, saying, This cup is the New Testament in my blood, which is shed for you. Aterian jälkeen hän samalla tavoin otti maljan ja sanoi, Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne. Let us contemplate the meaning of the bread and the wine. Mietiskelkäämme viinin ja leivän merkitystä.
But behold, the hand of him that betrayeth me, is with me on the table. Mutta tälle samalle pöydälle ojentaa yhdessä minun kanssani käteensä myös minun kavaltajani. And truly the Son of Man goeth, as it was determined, but woe unto that man by whom he is betrayed. Ihmisen poika lähtee täältä juuri niin kuin on hänen määrä lähteä, mutta voi sitä, josta tulee hänen kavaltajansa. And they began to inquire among themselves, which of them it was that should do this thing. Ja niin opetuslapset alkoivat kysellä toisiltaan, kuka heistä se saattaisi olla. And there was also a strife among them, which of them should be accounted the greatest. And he said unto them, the kings of the Gentiles exercise lordship over them, and they that exercise authority upon them are called benefactors. Opetuslasten kesken syntyi myös kiistaa siitä, ketä heistä olisi pidettävä suurimpana. Silloin Jeesus sanoi heille, kuninkaat hallitsevat herroina kansojaan, ja vallanpitäjät vaativat, että heidät kutsutaan hyväntekijöiksi. But you shall not be so. But he that is greatest among you, let him be as the younger, and he that is chief, as he that doth serve. For whether is greater he that sits at meat, and he that serves, is not he that sit at meat, but I am among you as he that serves. Niin ei saa olla, teidän keskuudessanne. Joka teidän joukossanne on suurin, se olkoon kuin nuorin, ja joka on johtaja, olkoon kuin palvelija. Kumpi on suurempi, se joka on aterialla vai se, joka palvelee häntä? Eikö se, joka on aterialla? Mutta minä olen teidän keskellänne niin kuin se, joka palvelee. You are those who have continued with me in my temptations, and I appointed unto you a kingdom, as my Father has appointed unto me. Koko ajan kaikissa koettelemuksissani te olette pysyneet minun kanssani. Niinpä minä annan teille kuninkaallisen vallan, niin kuin isäni on minulle antanut. That ye may eat and drink at my table in my kingdom, and sit on thrones, judging the 12 tribes of Israel. Te saatte minun valtakunnastani syödä ja juoda minun pöydässäni, ja te istutte valtaistuimilla ja hallitsette Israelin 12 heimoa. This is directly mystery talk. Tämä on suoraan mysteeripuhetta. All these mysteries which are before the revelations. Nämä mysteerit, jotka ovat ennen paljastumisia. Let us contemplate upon the words of Christ, what he said. Mietiskelkäämme Kristuksen sanoja, mitä hän sanoi. Let us contemplate the real leader, us as real leaders being servers. Mietiskelkäämme sitä, että olemme todellisia johtajia ja siten olemme palvelijoita. And I appoint unto you a kingdom as my Father had appointed unto me. Ja sitä, että minä annan teille kuninkaallisen vallan, niin kuin isäni on minulle antanut.
And the Lord said, Simon, Simon, behold, Satan had desired to have you, and that he may sift you as wheat. But I have prayed for thee, that thy faith fail not, and when thou art converted, strengthen thy brethren. Simon, Simon, saatana on saanut luvan seuloa teitä niin kuin viljaa. Mutta minä olen rukoillut puolestasi, ettei uskosi sammuisi, ja kun olet palannut takaisin, vahvista veljeesi. And he said unto him, Lord, I am ready to go with you, both into prison and to death. And he said, I tell you, Peter, the cock shall not crow this day before that you have thrice deny, you shall thrice deny that you know it me. Pietari sanoi hänelle, Herra, sinun kanssasi minä olen valmis menevään vaikka vankilaan tai kuolemaankin. Mutta Jeesus vastasi, minä sanon sinulle, Pietari, ennen kuin kukko tänään kolmasti laulaa. Ennen kuin kukko tänään laulaa, sinä olet kolmasti kieltänyt tuntevasi minut. And he said unto them, When I sent you without purse and scrip and shoes, lacked you anything? And they said, Nothing. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, kun lähetin teidät matkaan ilman kukkaroa, laukkua ja jalkineita, niin puuttuiko teiltä mitään? Ei mitään, he vastasivat. Then said he unto them, But now he that hath a purse, let him take it, and likewise his scrip, and he that had no sword, let him sell him his garment and buy one. Silloin Jeesus sanoi, nyt on toisin. Jolla on kukkaro, ottakoon sen mukaansa, samoin laukun. Jolla ei ole rahaa, myyköön viitan päältään ja ostakoon miekan. For I say unto you, that this that is written must yet be accomplished in me. And he was reckoned among the transgressors, for the things concerning me have an end. Sillä tietäkää, että tämän kirjoituksen täytyy käydä toteen minussa. Hänet luettiin rikollisten joukkoon. Kaikki, mitä minusta on lausuttu, saanut täyttymyksensä. And they said, Lord, behold, here are 2 swords. And he said unto them, It is enough. Opetuslapset sanoivat, Herra, tässä on 2 miekkaa. Riittää, hän vastasi. And here we have the text again from the reappearance of the Christ from page 26. Ja nyt tässä vielä tekstiä Kristuksen jälleen tulemisesta sivulta 26. The greater, the larger, and the more inclusive was revealed to him, and this means in Gethsemane. And all that hitherto seemed so vital and important was lost to sight in the greater vision. Ylevämpi, suurempi ja laajempi paljastettiin hänelle. Ja kaikki, mitä tähän asti näytti niin välttämättömältä ja tärkeältä, oli kadonnut suurempaan visioon. It is this living realization of being and of identification with the divine intention of God Himself, the Father, the Lord of the world, upon levels of awareness of which we know nothing as yet, which constituted the unfolding awareness of the Christ upon the way of the higher evolution in Gethsemane. Juuri tämä
elävä olemassaolon tajuaminen ja itse Jumalan Isän, maailman Herran jumalallisen tarkoituksen samaistuminen tietoisuuden tasoilla, josta me emme tiedä vielä mitään, sai aikaan Kristuksen laajentuneen tietoisuuden korkeamman evoluution tiellä Getsemanessa. This way he treads today, and he began to tread it in Palestine 2000 years ago. He knew in a sense hitherto unknown to him what God intended and what human destiny meant, and that the part that he had to play in the working out of that destiny. Tällä tiellä hän astuu edelleenkin tänään, ja hän alkoi kulkea Palestiinassa 2000 vuotta sitten. Hän tiesi tavallaan hänelle tähän asti tuntemattomalla tavalla, mitä Jumala aikoi ja mitä ihmiskohtalo tarkoitti, ja sen osan, jota hänen tulisi näytellä kohtalon toteutumisessa. We have paid little attention down the centuries of human thinking to Christ's reaction to his own destiny as it affected the human. Olemme kiinnittäneet ihmisten ajattelutavalla vuosisatojen ajan liian vähän huomiota Kristuksen reaktioon omaan kohtalonsa ja miten se vaikutti ihmiskuntaan. We have paid small attention to the aspect of his reaction to knowledge as it unfolded itself to him. Me olemme kiinnittäneet aivan liian vähän huomiota hänen reaktionsa aspektiin koskien tietoa, kun se valkeni hänelle. We have been selfish and grasping in our reaction to his work and sacrifice. Me olemme olleet itsekkäitä ja takertuen omaan reaktiomme hänen työssään ja uhrauksessaan. Let us contemplate for a while this. Mietiskelkäämme hetken aikaa tätä. And now, really in our consciousness, let us imagine ourselves with him, walking with him deeply into the experience of Getsemane. Ja nyt kulkekaamme todella tietoisesti hänen matkassaan, kun astumme tuohon Getsemanen oivallukseen ja Getsemanen kokemukseen. And he came out and went as he was wont to the Mount of Olives, and his disciples also followed him. Niin Jeesus lähti kaupungista ja meni tapansa mukaan Öljymäelle. Opetuslapset seurasivat häntä.
And when he was at the place, he said unto them, Pray that you enter not into temptation. Tultuaan sinne Jeesus sanoi heille, Rukoilkaa, ettette joutuisi kiusaukseen. And he was withdrawn from them about a stone's cast, and kneeled down and prayed. Itse hän meni vähän edemmäksi kivenheiton päähän, polvistui ja rukoili, saying, Father, if thou be willing, remove this cup from me. Hän sanoi, Isä, jos tahdot, niin ota tämä malja pois minulta. Nevertheless, not my will, but thine be done. Mutta älkään toteutuko minun tahtoni, vaan sinun. Here the disciples are sleeping. Täällä oppilaat nukkuvat. And the Christ is in despair. Ja nyt Kristus on epätoivossa. This double initiation is taking a part. Ja tämä kaksinainen vihkimys ottaa paikkansa. We are the disciples. The disciples are indicating the humanity who is sleeping. Oppilaat ilmentävät ihmiskuntaa, joka nukkuu. Me olemme oppilaat. In our imagination, in your creative mind, go back 2000 years. Nyt luovassa mielikuvassasi astu taaksepäin 2000 vuotta. And be with the Christ in Getsemane ja ole Kristuksen mukana Getsemanessa. But thine be done. Isä, ei minun, vaan sinun tahtosi tapahtukoon. Say that as well. Sano myös sinä. Let us symbolize the humanity which is now awakened. Symboloikaamme ihmiskuntaa, joka on nyt herännyt.
And there appeared an angel unto him from heaven, strengthening him. Silloin taivaasta ilmestyi hänelle enkeli, joka vahvisti häntä. Decide in yourself that you are not sleeping. Päätä itsessäsi, että sinä et nuku. In symbolic ways, let us stand awakened and participate with the process. Itsessämme me emme nuku, vaan osallistumme prosessiin. And being in an agony, he prayed more earnestly. Suuressa tuskassaan Jeesus rukoili yhä kiihkeämmin. And his sweat was as it were great drops of blood falling down to the ground. Niin että hänen kihikensä vuosi maahan veripisaroiden tavoin. And when he rose up from prayer and was come to his disciples,
He found them sleeping for sorrow. Kun hän sitten nousi rukoilemasta ja tuli opetuslastensa luo, hän tapasi heidät nukkumasta murheen uuvuttamina. And he said unto them, Why sleep you? Rise and pray, lest you enter into temptation. Mitä, nukutteko te? Hän sanoi. Nouskaa ja rukoilkaa, ettemme joutuisi kiusaukseen. And now the Black Lords is nearing the Christ. Ja nyt pimeyden valtakunta lähenee Kristusta. And while he yet spoke, behold a multitude, and he that was called Judas, one of the 12, went before them, and drew near unto Jesus to kiss him. Jeesuksen vielä puhuessa sinne tuli joukko miehiä, ja heidän oppaanaan oli Juudas, yksi 12 opetuslapsesta. Juudas tuli Jeesusta kohti antaakseen hänelle suudelman. But Jesus said unto him, Judas, betrayest thou the Son of Man with a kiss? Mutta Jeesus sanoi hänelle, Juudas, suudelmallako sinä kavallat ihmisen pojan?
When they which were about him saw what would follow, they said unto him, Lord, shall we smite with the sword? And one of them smote the servant of the high priest, and cut off his right ear. Kun Jeesuksen seuralaiset näkivät, mitä oli tulossa, he sanoivat, Herra, iskemmekö miekalla? Yksi heistä iskikin ylipapin palvelijaa niin, että tämän oikea korva putosi. We may just think what does this symbolize. Voimme vain miettiä, mitä tämä symboloi. And Jesus answered and said, Suffer ye thus far. And he touched his ear and healed him. Mutta Jeesus sanoi, ei, antakaa tämän tapahtua. Ja hän kosketti miehen korvaa ja paransi hänet. Then Jesus said unto the chief priests and captains of the temple and the elders which were come to him. Sitten hän sanoi ylipapeille, temppelivartijosten päälliköille ja kansan vanhimmille, jotka olivat tulleet häntä vangitsemaan. Be ye come out as against a thief, with swords and staves. Te olette lähteneet kuin rosvon kimppuun, miekat ja seipäät käsissä. When I was daily with you in the temple, you stretched forth no hands against me. But this is your hour, and the power of darkness. Minä olen joka päivä ollut teidän keskellänne temppelissä, ettekä te ole kättänne kohottaneet minua vastaan. Mutta nyt on teidän hetkenne. Nyt on pimeydellä valta. Then took they him and led him and brought him into the high priest's house, and Peter followed afar off. And when they had kindled a fire in the midst of the hall, and were set down together, Peter sat down among them. He vangitsivat Jeesuksen ja veivät hänet mukanaan ylipapin taloon. Pietari seurasi häntä jotkin matkan päässä. Keskelle pihaa sytytettiin nuotio, ja kun väki asettui sen ympärille, Pietari istuutui muiden joukkoon. But a certain maid beheld him as he sat by the fire, and earnestly looked upon him and said, This man was also with him. And he denied him, saying, Woman, I know him not. Muuan palvelustyttö näki hänen istumassa tulen ääressä ja katsoi häntä pitkään ja sanoi, tuokin oli sen miehen seurassa. Pietari kielsi, minäkö? En hän edes tunne häntä. And after a little while another saw him and said, Thou art also of them. And Peter said, Man, I am not. Vähän ajan kuluttua sanoi eräs mies hänet nähdessään, sinäkin olet sitä joukkoa, mutta Pietari sanoi, erehdyt en ole. And about the space of 1 hour after another confidentially affirmed, saying, Of the truth this fellow also was with him, for he is a Galilean. And Peter said, Man, I know not what you are saying. And immediately
while he yet spoke, the cock crew. Tunnin kuluttua vielä toinen mies väitti, kyllä tuokin varmasti oli sen miehen kanssa, onhan hän galilealainenkin. Mutta Pietari sanoi, en käsitä mistä puhut. Siinä samassa hänen vielä puhuessaan kukko lauloi. And the Lord turned and looked upon Peter. And Peter remembered the word of the Lord, how he had said unto him, Before the cock crow, thou shalt deny me thrice. Herra kääntyi ja katsoi Pietariin, ja Pietari muisti, mitä Herra oli hänelle sanonut. Ennen kuin kukko tänään laulaa, sinä 3 kiellät minut. And Peter went out and wept bitterly. Ja niin Pietari meni ulos ja itki katkerasti. And the men that held Jesus mocked him and smote him. Miehet, joiden käsissä Jeesus oli, pilkkasivat ja löivät häntä. And when they had blindfolded him, they struck him on the face and asked him, saying, Prophesy, who is it that smote thee? He peittivät hänen silmänsä ja sanoivat, Profetoi nyt, kuka sinua löi. And many other things blasphemously spake they against him. Ja monella muullakin tavalla he herjasivat häntä. And as soon as it was day, the elders of the people and the chief priests and the scribes came together and led him into their council. Kun päivä koitti, kokoontuvat kansan vanhimmat, ylipapit ja lainopettajat neuvoston istuntoon, sanoen, Art thou the Christ? Tell us. And he said unto them, If I tell you, you will not believe, and if I also ask you, you will not answer me, nor let me go. Ja he sanoivat hänelle, Jos olet Messias, niin sano se meille. Hän vastasi, jos sen teille sanon, te ette usko, ja jos kysyn jotakin, te ette vastaa, ettekä anna minun mennä. Hereafter shall the Son of Man sit on the right hand of the power of God.
mutta tästä edes ihmisen poika on istuva valtiaan oikealla puolella. And then they said, "What need we any further witness? For we ourselves have heard of his own mouth." Silloin he sanoivat, mitä me enää todisteita tarvitsemme? Mehän olemme kuulleet sen hänen omasta suustaan. And now Jesus is taking to the different heads to Pilatus and Herodes. Ja nyt Kristusta viedään eri päättäjien luokse, Pilatuksen ja Herodeksen. I only now read parts of them. When he was before Pilatus, ja kun hän oli Pilatuksen luona. And Pilate asked him, saying, "Art thou the king of the Jews?" And he answered him and said, "You said yes." Pilatus kysyi Jeesukselta, "Oletko sinä juutalaisten kuningas?" Ja sinä sanoit, että olet. Then said Pilate to the chief priests and to the people, "I found no fault in this man." Pilatus sanoi ylipapeille ja väkijoukolle, "En voi havaita tämän miehen syyllistyneen mihinkään rikokseen." And then the furious people are taking Jesus back to Herodes. Ja äkäiset ihmiset vievät Jeesuksen takaisin Herodeksen luo. When Pilate heard of Galilee, he asked whether the man were a Galilean. And as soon as he knew that he belonged unto Herodes' jurisdiction, he sent him to Herod, who himself also was at Jerusalem at that time. Tämän kuultuaan Pilatus kysyi, oliko mies galilealainen. Saatuaan tietää, että Jeesus oli Herodeksen hallintoalueelta, hän lähetti Jeesuksen Herodeksen luo, sillä tämäkin oli niinä päivinä Jerusalemissa. And when Herod saw Jesus, he was exceeding glad, for he was desirous to see him of a long season, because he had heard many things of him, and he hoped to have seen some miracles done by him. Herodes ilahtui kovin nähdessään Jeesuksen, sillä hän oli jo pitkään halunnut tavata hänet. Hän oli kuullut Jeesuksesta ja toivoi, että tämä tekisi hänen nähtensä jonkin ihmetteon. Then he questioned with him in many words, but he answered him nothing. Hän kyseli Jeesukselta kaikenlaista, mutta Jeesus ei vastannut hänelle mitään. What does this mean? Mitä tämä tarkoittaa? Why Jesus, why Christ didn't answer? Miksi Jeesus, miksi Kristus ei vastannut?
And the chief priest and scribes stood and vehemently accused him. Ylipapit ja lainopettajat, jotka olivat paikalla, syyttivät Jeesusta kiivaasti. And Herod with his men of war set him at naught and mocked him, and arrayed him in a gorgeous robe, and sent him again to Pilate. Herodes ja hänen sotilaansa alkoivat nyt kohdella Jeesusta halveksuvasti. Herodes teki Jeesuksesta pilkkaa puettamalla hänet komeaan pukuun, ja sitten hän lähetti Jeesuksen takaisin Pilatuksen luo. And Pilate, when he had called together the chief priests and the rulers and the people, said unto them, You have brought this man unto me again, as one that perverteth the people, and behold, I have examined him before you, have found no fault in this man touching those things whereof you accused him. Pilatus kutsui koolle ylipapit ja hallitusmiehen ja kansan ja sanoi heille, Te toitte tämän miehen minun eteeni, väittäen häntä kansan villitsijäksi. Olen nyt teidän läsnä ollessanne kuulustellut häntä, mutta en ole havainnut hänen syyllistyneen mihinkään. Mistä te häntä syytätte? No, nor yet Herod, for I sent you to him, and lo, nothing worthy of death is done unto him. I will therefore chastise him and release him. Ei liion Herodes, sillä hän lähetti miehen takaisin meidän eteemme. Ei hän ole tehnyt mitään, mistä seuraisi kuolemantuomio. Minä päästän hänet vapaaksi, kunhan ensin olen antanut kurittaa häntä. And they cried out all at once, saying, Away with this man, and release unto us Barabbas. Silloin kaikki huusivat yhteen ääneen, Kuolema tuolle miehelle, päästä meille Barabbas. Pilate, therefore willing to release Jesus, spoke again to them, but they cried, saying, Crucify him, crucify him. Pilatus vetosi uudestaan heihin, sillä hän halusi vapauttaa Jeesuksen, mutta he huusivat vastaan, ristiin naulitse, ristiin naulitse. So 3 times Pilate was willing to release Jesus, but humanity didn't want that. 3. Pilatus halusi Jeesuksen, Kristuksen, vapauttaa, mutta kansa, ihmiskunta ei sitä halunnut. And so Pilate gave sentence that it should be as they required. Ja niin Pilatus päätti lopulta suostua heidän vaatimukseensa. And he released unto them him that for sedition and murder was cast into prison, whom they had desired, but he delivered Jesus to their will. Ja niin hän vapautti sen miehen, jonka kansa halusi, miehen, joka oli vangittu mellakan ja murhan tähden. Mutta Jeesuksen hän luovutti heidän valtaansa. And so Jesus is now taken via the Via Crucis, the path of tears, to the place of Golgotha. Ja nyt Jeesusta viedään paikkaan Via Cruciksen polkua, kyynelten polkua pitkin Golgothalle.
And there is a man, Simon of Cyrene, who is helping Jesus to carry the load of the cross. Ja Simon kyrenialainen auttaa Kristusta kantamaan ristiään. And there followed him a great company of people and of women, which also bewailed and lamented him. But Jesus turning unto them said, Daughters of Jerusalem, weep not for me, but weep for yourselves and for your children. Mukana seurasi suuri väkijoukko, myös monia naisia, jotka valittivat ääneen ja itkivät Jeesusta. Mutta Jeesus kääntyi heihin päin ja sanoi, älkää minua itkekö, vaan itkekö itseänne ja lapsianne. For behold, the days are coming, in the which they shall say, Blessed are the barren, and the wombs that never bare, and the babes which never gave suck. Tulee aika, jolloin sanotaan, autuaita ovat hedelmättömät, autuaita ne kohdut, jotka eivät ole synnyttäneet, ja rinnat, jotka eivät ole lasta ruokkineet. Then shall they begin to say to the mountains, Fall on us, and to the hills, cover us. Silloin ihmiset sanovat vuorille, kaatukaa meidän päällemme, ja kukkuloille, peittäkää meidät. For if they do these things in a green tree, what shall be done in the dry? Jos näin tehdään vihannalle puulle, mitä tapahtuukaan kuivalle? And now the Christ is on the cross. Nyt Kristus on ristillä. And there were also two others, malefactors, led with him to be put to death. Jeesuksen kanssa teloitettavaksi vietiin kaksi muuta miestä, kaksi rikollista. And when they were come to the place which is called Calvary, there they crucified him and the malefactors, one on the right hand and the other on the left. Kun tultiin paikkaan, jota kutsutaan pääkalloksi, he ristiinnaulitsivat Jeesuksen ja rikolliset, toisen hänen oikealle puolelleen ja toisen vasemmalle. Then said Jesus, Father, forgive them, for they know not what they do. Mutta Jeesus sanoi, Isä, anna heille anteeksi, he eivät tiedä, mitä he tekevät. And they parted his raiment and cast lots. Sotilaat jakoivat keskenään Jeesuksen vaatteet heittämällä niistä arpaa. And the people stood beholding, and the rulers also with them derided him, saying, He saved others, let him save himself, if he be Christ, the chosen of God. Kansa seisoi katselemassa, hallitusmiehekin siellä oli ivailemassa Jeesusta. He sanoivat, mutta on kyllä hän auttanut muita, auttakoon nyt itseään, jos on kerran Messias, Jumalan valittu. And the soldiers also mocked him, coming to him and offering him vinegar, and saying, If thou be the king of Jews, save thyself. Myös sotilaat pilkkasivat häntä. He tulivat hänen luokseen, tarjosivat hänelle hapan viiniä ja sanoivat,
Jos olet juutalaisten kuningas, niin pelasta itsesi. And a superscription also was written over him in letters, O Greek and Latin and Hebrew, This is the King of the Jews. Ja Jeesuksen pään yläpuolelle oli myös kirjoitettu, Tämä on juutalaisten kuningas. And one of the malefactors which were hanged wrote on him, saying, If thou be the Christ, save thyself and us. Toinen ristillä riippuvista pahantekijöistä heräsi hänkin Jeesusta. Hän sanoi, että sinä olet Messias, pelasta nyt itsesi ja meidät. But the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we indeed just lie, for we receive the due reward of our deeds, but this man hath done nothing amiss. Mutta toinen moitti häntä, etkö edes sinä pelkää Jumalaa, vaikka kärsit samaa rangaistusta. Mehän olemme ansainneet tuomiomme, meitä rangaistaan tekojemme mukaan, mutta tämä mies ei ole tehnyt mitään pahaa. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. And Jesus said unto him, Verily, I say unto you, today shall you be with me in paradise. Ja hän sanoi, Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Jeesus vastasi, totisesti jo tänään olet minun kanssani paratiisissa. And it was about the 6th hour. Oli jo 6. tunti. And there was a darkness over all the earth until the 9th hour. Ja silloin aurinko pimeni. Pimeys tuli koko maan ylle, ja sitä kesti 9. tuntiin saakka.
And the sun was darkened, ja aurinko pimeni, and the veil of the temple was rent in the midst. Ja temppelin väliverho repesi keskeltä kahtia. And when Jesus had cried with a loud voice, he said, Father, in thy hands I commend my spirit. Ja Jeesus huusi kovalla äänellä, Isä, sinun käsisi minä uskon henkeni. And having said thus, he gave up the ghost. Ja tämän sanottuaan hän henkeisi viimeisen kerran. And now, in this crucifixion, the great renunciation of Christ, for the first time anchored on earth a tenuous thread of the divine will. Ja nyt ensimmäisen kerran tässä suuressa Kristuksen kieltäymyksessä, ensimmäisen kerran maan päälle ankkuroituu ohut, pieni, jumalallisen tahdon kosketus. As it is issued from the Father's house, kuten se on Isän kodissa in Shambhalassa. And through the medium of the Christ it is brought to the attention of mankind. Ja Kristuksen kautta se tuodaan ihmiskunnan tietoisuuteen. And now when the centurion saw what was done, he glorified God, saying, Certainly this was a righteous man. Kun 100 päällikön mies näki, mitä tapahtui, hän sanoi Jumalalle kunnian ja sanoi, tämä mies oli viaton. And all the people that came together to that sight, beholding the things which were done, smote their priests' breasts and returned.
Ja kaikki ne ihmiset, jotka suurin joukoin olivat kerääntyneet katselemaan tätä näytelmää, palasivat tämän nähtyään kaupunkiin rintaansa lyöden. Let us align with the divine will. Pirittäytykäämme jumalalliseen tahtoon. And there was a man named Joseph, a counselor, and he was a good man. Oli muuan neuvoston jäsen Joosef, joka oli kotoisin juutalaisesta Arimetaan kaupungista, joka oli hyvä mies. He was of Arimathea, a city of Jews, and he also waited for the kingdom of God. Ja myös hän odotti Jumalan valtakuntaa. This man went unto Pilate and begged the body of Jesus. Hän meni Pilatuksen puheelle ja pyysi Jeesuksen ruumista. And he took it down and wrapped it in linen. Hän otti ruumiin alas ristiltä ja kääri pellava vaatteeseen. And laid it in a tomb that was hewn in stone, ja hän pani kallion hakattuun hautaan, where never man before was laid, johon ei vielä ollut koskaan haudattu ketään. And that day was the preparation, and the Sabbath drew on. Oli valmistuspäivä, ja sabatti oli juuri alkamassa. And the women also which came with him from Galilee followed after, and beheld the sepulchre and how his body was laid. Naiset, jotka olivat Jeesuksen kanssa tulleet, lähtivät Joosefin matkaan, ja he näkivät, kuinka Jeesuksen ruumis pantiin hautaan. And they returned and prepared spices and ointments. Palattuaan kaupunkiin he hankkivat tuoksuvia öljyjä ja voiteita. And here we end the story. Ja tähän me lopetamme tämän tarinan. Now Christ is doing his great
work in inner planes, ja nyt Kristus tekee suuren työnsä sisäisillä tasoilla. It is said that now Christ is opening the way from the rulership of Satan, of materialistic world, to the heavenly world. Sanotaan, että nyt Kristus avaa oven saatanan maailmasta, materiaalisesta maailmasta, taivaalliseen maailmaan. If you have in your own place possibility to be these 3 days in as much silence as possible and meditate a lot, it is very appropriate. Jos teillä on mahdollisuus nyt 3 päivän aikana mennä hiljaisuuteen ja mietiskellä paljon, niin paljon kuin on mahdollista. Tämä on erittäin otollista aikaa. Collectively, the Christian aspect of humanity is working through them about the idea of salvation. Nyt näiden pääsiäisen aikana kollektiivisesti kristikunta työskentelee pelastumisen ideassa, pelastumisen tuomiseksi. This is symbolically the great process of initiation, ja tämä on symbolisesti hyvin suuri initiaatioprosessi. We will have our next step, which is the resurrection service broadcast on Sunday evening at 6:45 p.m. GMT. Meillä jatkuu tämä, joka kytkeytyy tähän pitkän perjantain tapahtumiin. Sunnuntaina kello 21.45 illalla on ylösnousemuspalvelus. So in that we prepare ourselves to this moment after third day when it is said that Christ is risen. Nyt 3 päivän päästä, mitä sanotaan, että Kristus nousee kuolleista, me juhlistamme tässä sunnuntain nettipalveluksessa. The whole idea about the Easter is about this great proof about the inner reality of us, the sons and daughters of God. Suuri pääsiäisen viesti on tämä todellisuus, joka on meidän sisällämme, Jumalten poikien ja tyttärien sisällä. The resurrection, the spirit of resurrection, is proven to humanity in Easter stories. Pääsiäisen tapahtumissa tuo ylösnousemuksen henki todistetaan ihmisille. We will now give our gratitude. Me kiitämme kaikkia. And remember this story. We give our gratitude to all of those who are supporting humanity. Me kiitämme myös kaikkia niitä olentojoukkoja, jotka auttavat ihmiskuntaa. Let us just for a while tune ourselves into this inner deep work, mystery work of Christ during these 3 days. Virittäytykäämme vielä Kristuksen suureen vihkimystyöhön näiden 3 vuorokauden aikana.
And let us say together, sanokaamme yhdessä. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. Minä omistaudun vielä uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. May the blessings of the Holy Ones rest upon humanity. Levätköön suurten ylevien siunaus ihmiskunnan yllä. Let thy will be done, not mine. Tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun. Dearest friends, we will meet again in our Easter Resurrection broadcast on Sunday at 6:45 p.m. GMT. Ja tapaamme ylösnousemuksen nettipalveluksessa sunnuntaina kello 21:45. Very, very beautiful and happy Easter time and blessings to all of you. Oikein ihanaa pääsiäisen aikaa ja siunausta kaikille. Namaste from Finland. Namaste täältä etelästä. So, tell me who you are. Are you the King of the Jews? Are you asking? Or is it a question coming from others? Are you a king? My kingdom is from another place. My kingdom is not of this world.
you see me, you believe. Blessed are those who have not seen me, and yet have believed.